Moi everybody! Tänään mä haluan aloittaa YouTuben, ja mun paras kaveri Alma tulee niinku nyt. Ja tässä se hän on. Ja aloitetaan nyt siis sillä, kun mä kerroin jo, että kuka sä oot, siis sun nimen, niin sä voit itse kertoa tarkemmin. Mitä mä kerron? Että... No mä en tiedä, mitä sä oot jo kertonut. Mä oon kertonut vaan sun nimen, mä en oo kertonut mitään muuta. No, että mä oon 10. Tiesin, kertoks? En. Sitten... Niin. Me ollaan parhaita kavereita. Joo. Ja tässä missä me ollaan, niin tää on ovi. Autotalli. Me ollaan autotallissa. Tää on autotallin ovi. En tiedä mihin te tarvitte tätä tietoa. Ette varmaan mihinkään. Jos ne joutuu tehdä jotain juttuja tässä samalla, niin saa tietoa. Kattokaa, mä oon Kalju. Tää on niin outoa. Mutta meidän tänne kanavalle on tulossa kaikkein mukavaisin 24H, teltas, jotain tommosia. Ja editoija olen minä. Joo, minä en osaa. Ja vaan hyvä. Mä oon niin nobo. Ja Almalla on oma kanava. Onko? Ei, sulla vaan on. No mulla on oma kanava. Mun pääkanavan nimi on Emmi Ida. Sitten mun Mä oon joskus niilläkin videoilla. ja meidän Slays-kanavan nimi on Slaysta Likäpyvaara. Joo. Ja mä en tiedä, haluanko mä panna tätä julkiseksi tätä videota. Mä varmaan kuitenkin teen sen. En haluaisi, mutta teen sen. Ja Alma on katsonut YouTubea nyt viimeiset 2 vuotta. Ja mä oon kattonut YouTubea nyt viimeiset 3 vuotta. Ja mä uskon, että nyt siitä teille tulee semmoinen ihan, että voitte niinku, kuka on meidän lempitubettaja. Ja Alma hivelee hiuksia. Totta kai, koska pitää miettiä. Mä en osaa vastata. Mä sanon joko Satu Setä tai sit mä sanon Celestili Rambo, mä en tiedä. Mä sanon, että Helmi Kantola. Toi tilas sen kanava aamulla. Totta kai. Terkut Helmille, jos ees katot tätä videota. No ei varmasti kato meitä. Joo, ei varmaan kato. Mut joo. Kone meni tosta ohi. Nytpä sitten, että jos meille tulee joskus joku meet and greet. Mä en kyllä aio pitää. Anteeksi! Mua pelottaa vaan niin paljon. No, miksi tai... Pelottaa. No ei oo pelottavia. Mut siis kuka ei varmaan edes jaksa katsoa tätä videota. Niin, tää on vaan yhtä sekoilua. Niin. Jos sä jaksat katsoa tätä, niin Jos sä oikeesti katsot tätä videota nyt tänne asti, niin sit sä tykkäät meidän kaikesta muustakin sisällöstä. Tilaa kanava ja kommentoi jäävuori. Joo. Joo. Semmonen jäävuori, semmonen emoji. Tai sit vaan kirjoitat Titanic-kuppos. Niin. Mutta... Mulla on ruuvi. Mutta hei! Että... Mitä? Mitä mä olin sanomassa? Joo, ajatuskatkos. Oikeesti mikä se mun asia oli? No lopetaan tää video tähän. Ja jos tykkäät meidän tämmöisestä kamalasta sisältöä, mä oon muille, tää on kamalaa sisältöä, enkä itse katsoa sitä kamalaa sisältöä. Mutta joudun kyllä katsomaan. Niin jos sä oikeesti tykkäät tästä meidän sisällöstä, niin sitten pistä kanavatilaukseen ja tänne tulee
Joo, mutta tänne tulee vielä parempia videoita. Tää on vaan tämmönen surkea aloitusvideo, kun me ei vielä osata. Niin. Vaikka me ollaan kyllä ja Sleistalli Käpyvaaraalle tulee mikä se sana on? Sunnuntaisin videoita. Tälle kanavalle tulee perjantaisin videoita. Ja mun pääkanavalle tulee joka ikinen keskiviikkovideoita. Että käykää tilaamassa ne. Joo, mutta hei, tänne tulee joskus muulloinkin kuvaan perjantaina. Koska... Ja huomenna tulee Vauhtipuistossa. Niin. Käytiin Vauhtipuistossa, koska me mennään huomenna Vauhtipuistoon. Joo, mutta enempää ei paljasteta. Joo. Mut joo. Moikka!